Tänään näytän teille meidän uuden W9 OLED-television. Kerron teille myös, miksi se on juuri sopiva televisio teille. Voin ylpeänä esitellä meidän uuden OLED Crystal Motion -panelin, joka on kehittynyt jokaisella osa-alueella. W9 ostamalla saat kaiken, mitä voit televisiolta toivoa. Saat täydellisen mustan värin toiston, täydellisen värimaailman, täydellisen katselukulman sekä täydellisen designin. Ja television, joka on pelkästään 4 mm paksu sekä integroidun soundbaarin hyvällä äänentoistolla. Taideteos vai televisio, sinä päätät. Jotta saisit kaiken irti esimerkiksi Netflixin katsomisesta, tarvitset televisiostasi Dolby Vision -tuen. Tuki löytyy tästä televisiosta, sekä tästä löytyy myös suurin osa muista HDR-formaateista, mitä markkinoilla käytetään. Jotta saisit parhaimman kuvalaadun, kun pelaat, katsot elokuvaa tai vaihtoehtoisesti urheilua, sinun täytyy muokata television kuva-asetuksia. Meidän toisen sukupolven A9-prosessorin myötä tätä ei enää tarvitse tehdä, sillä meidän AI Picture ja AI Sound-ominaisuudet pitävät jatkossa huolen siitä, että televisiossa on aina paras kuva sekä ääni. Kuulostaa ehkä monimutkaiselta, mutta kaikessa yksinkertaisuudessaan televisio analysoi kaiken, mitä katsot, ja parantaa kuvaa sen mukaan. Televisiossa tulee tietysti mukana myös meidän Magic Remote-kaukosäädin, jonka avulla meidän WebOS-käyttöjärjestelmän sekä laajan sovellusvalikoiman käyttö käy erittäin sujuvasti. Tämän LG OLED-television valitsemalla voit olla varma, että saat täydellisen mustan sekä täydellisen väritoiston.